sotilaat lähtenyt pois ja nyt on tullut takaisin tavallaan niin kuin tämä luostaritoiminta, että on sinänsä elpynyt, mutta kuitenkin aika pienissä määrin sinänsä. Ja täällä on suomalaisetkin tässä nyt vuosien saatu tämän retken jälkeen, ennen kuin lähdetään takaisin aikanaan, niin kuin Suomen aikaakin ja ennemminkin, niin 9 niitä kuuluisia Konevitsan kirkon kelloja. Tätä on joku kala. Nyt tuossa kala.